Tervetuloa seuraamaan Snookerin Keski-Suomen mestaruuskilpailuja. Ja tässä palloa juuri pussittaa Mika Hummelin, ikä 17 vuotta, ja oli tämän vuoden kesäkuussa alle 21-vuotiaiden MM-kisoissa Intiassa. Hän on nuorten rankingilla 3. paras break, eli pistetulos harjoituksissa on 108 ja paras kilpailutulos on 63. Pärjännyt kilpailussa erittäin hyvin, voitti viimeksi muun muassa Suomen ykkösrankatun Robert Hallin. Ja hän on pistänyt palloa pussiin puoliammattilaisena, näin voi sanoa, jo 2 vuotta ja kisoja takana 35. Finaalin toinen osanottaja on Mika Juoperi, ikä 22 vuotta. Oli viime vuoden kesäkuussa alle 21-vuotiaiden MM-kisoissa Australiassa. Ja yksi SM-mitali on plakkarissa nuorten SM-bronssia vuodelta 1990. Paras break-tulos harjoituksissa on hivenen huonompi kuin Hummelilla 92 ja kilpailussa paras tehty pistemäärä perättäinen sellainen on 56. Palloa on ahkerasti lyöty jo kohta 3 vuotta ja kisoja takana 42. Näistä finaalisteista Mika Juoperi on ollut keskinäisissä kohtaamisissa hivenen parempi. 3 kertaa miehet ovat ottaneet yhteen ja joka kerta on Mika Juoperi voiton ottanut. Kuitenkin voidaan pitää ehkä Mika Hummelin ja hänen viimeaikaisten hyvien esitysten perusteella ennakkosuosikkana tässä Keski-Suomen finaalissa. Hivenen näistä hivenen eri lyönneistä. Tässä oli alapallo, jolloin pallo saa alakierteen ja suorastaan ryntää taaksepäin. Ja tässä taas toinen yläkierre, jolloin pallo lähtee tuonne eteenpäin. Näin lyöjä pystyy erittäin paljon vaikuttamaan siihen, mihin valkoinen eli kivi jää. Ja jälleen siitä alapalloon. Palloon tulee voimakas kierre heti pallon lähdettyä liikkeelle, ja kun se sitten osuu tuohon punaiseen, niin se suorastaan kimpoaa taaksepäin. Mika Juoperi, otteluvuotot ovat aikaisemmista ottelusta sinun hyväksi 3-0. Miten kuvailisit tätä tämänkertaista finaalivastustajaa? No Hummelini on nyt viime aikoina kyllä kehittynyt aika paljon, että tekee paljon isoja sarjoja ja huomattavan paljon enemmän kuin minä. Ja muutenkin semmoinen säkittäjätyyppi enemmän, että löi palloja pussiin peräkkäin aika monta. On hyökkäävämpi pelaaja. No hyökkäävä, joo, voi näin sanoa. Entä sitten Hummelin, miten sinä luonnehdit vastustajaa? No Juoperi Mika on semmonen varma säkittäjä, pelaa hyvin tarkkaa ja rauhallista peliä. Tämä on hyvä pelaa. Kumpi voittaa? Saa nähdä sitten. Kentällä on eri määrä erilaisia palloja. Pallon halkaisija on 27 mm ja tässä 15 punaista. Niiden pistearvo on 1. Sitten seuraavaksi tuomari laittaa sinne keltaisen pallon, pistearvo 2. Kullakin paikalla on kentällä täysin oma paikkansa, niin sanottu piste. Vihreän pistearvo 3. Sitten ruskea ja 4 pisteen arvoinen pallo. Sininen tulee keskelle ja sen pistearvo 5. Pinkki 6 pistettä ja sitten numero taikka pallo väriltään musta pallo ja pisteitä 7. Näin on sitten kenttä kunnossa ja pelaajat voivat aloittaa oman osuutensa.
Tulemme peliin mukaan siinä vaiheessa, kun 2 erää jo takanapäin ja Mika Juoperi johtaa erin 2-0. Tämä on paras 4. Eli jos Juoperi vielä 2 erää voittaa, hän on sitten Keski-Suomen mestari. Mika Hummelinin aloituslyönti hajoitti tällä kertaa punaisia, mutta lyöntivuoro sitten tulee Juoperille. Ja tässä kilpailun kuluessa käy hivenen tätä pelin sääntöä ja taktiikkapuolta lävitse. Tässä on apulaisena Pessi Virolainen, joka kommentoi hivenen näistä pisteistä ja säännöistä. Ja tarkoituksena on ensin saada punainen pallo pussiin ja sen jälkeen lyödään jotain värillistä. Eli vuorotellen, ja jos vielä värillinenkin menee, sitten taas punaista. Mutta jos ei punainen pallo mene pussiin, niin se on välittömästi lyöntivuoron vaihto, niin kuin tässäkin tapauksessa käy. Näin on saatu punainen pallo kulmaan ja nyt on sitten värillisen vuoro. Pisteitä on tällä hetkellä 1. Erittäin kaunis, upea lyönti ja keltaista tulee 2 pistettä lisää, pisteitä yhteensä 3. Jälleen on punaisen pallon vuoro. Mika Hummelin 3. Ja noin sitten tämä tarkoittaa sitä, että lyöntivuoro vaihtuu ja Mika Juoperi tulee esittämään taitoja. Lyöntipaikka on aika hankalan tuntuinen näköinen, siinä ei ole vapaata linjaa oikeastaan millään punaisella pallolla. Ja niinpä hän taktikoi, lyö tuonne, sanoisinko takakentälle pallon, josta on pitkä matka sitten saada taas Hummelinin punaista pussiin. Sana snookerian tulee siitä, että pyritään peittämään pallon lyöntilinja siihen palloon, mitä yritetään seuraavaksi. Eli vähän niin kuin peitetään tai kätketään tuota palloa. Ja tämä on taktiikkapeli erittäin paljon. Siinäkin oli hyvä lyönti valkoinen, eli kivi jäi tuonne taakse ja näin on sitten vastapelaajalla miettimistä, mitä lyö ja minne. Jälleen sellainen lyönti, että kivi jää tuonne ylös. Pessi, minkä tyyppisiä pelaajia nämä pelaajat tällä kertaa ovat? Aloitan nyt sitten lyöntivuorossa olevasta Juoperista. No Juoperi on tällainen, hän puolustaa enemmän kuin Hummelin tässä, eli pyrkii enemmän näihin safety-lyönteihin, eli tähän, että valkoinen on sellaisessa asemassa, että vastustaja saa pussitettua näitä palloja. Hummelinen on taas enemmän tällainen hyökkäävä pelaaja, joka monesti yrittää vaikeastakin paikasta pussiin. Ja lyöntivuoro on Hummelin, hän ottaa apukeppiä tuon avuksi ja siitä tarkka tähtäys ja punaista yritetään kulmaa. 1. Hivenen, ehkä liian kova lyönti. Nyt yritetään pelata paikkaa tuolle mustalle, jonka pistearvo on kaikkein suurin, eli 7 pistettä, mutta kyllä siitä vaan taitaa jonkinlainen lyöntipaikka tulla. Mika Hummelin 1. Erittäin hyvä taktiikkalyönti, valkoinen, eli kivi on pahassa paikassa. Tilanne Mika Hummelin 33, Mika Juoperi 11. Mika Juoperi 11 ja Mika Hummelin 33 tällä hetkellä pisteet. Ja muistettakoon, että Mika Juoperi voitti 2 ensimmäistä erää, eli tässä nyt on hivenen tasoituksen maku. Ja kaunis lyönti Juoperilta. Kivi tuonne mahdollisimman kauaksi punaisista palloista.
1. Mutta niin vaan löytyi aukko. Todella nätti lyönti ja jälleen alapallo. Pallo pysähtyi melkeinpä sille kohdalle, missä se kohtasi tuon punaisen pallon. Ja lyöntipaikka tulee mustalle. Siinä olisi 7 pisteen lyönti. 8. Ja näin 8 pistettä. Jälleen hän on loistavasti punaisen päällä. Hummelinin parhaita puolia ovatkin juuri tämä lyöntisarjojen rakentaminen. Hän kuitenkin epäonnistuu punaisessa, vaikka hän onkin näissä Hummelin 8. apukepeillä eli resteillä erittäin hyvä lyömään. Näin epäonnistui Mika Juoperi omassaan ja lyöntivuoro Mika toisella Mikalla. Ja jälleen punaista. Yritetään, punaisia on jäljellä 3. Ei tulosta tälläkään kertaa, ja siinä kyllä Juoperi yritti saada tuon kiven tuonne keltaisen taakse. Onnistui siinä osittain. Siinä oli pientä sellaista snukkerimaista peittoa. Kauniisti punainen pussiin ja sen jälkeen värillisten vuoro. Siinä oli silkkaa taktiikkaa ja jälleen snookeroidaan, eli peitetään, yritetään peittää tuota punaisen pallon osumiskohtaa. Jos ei sitten tässä Juoperi osu tuon punaisen ensiksi, niin siitä sitten virhepisteitä, mutta hän osuu ja näin ei peitto, eli snuukkaus täysin onnistunut. Tuli siitä Juoperille aika hyvä paikka ja hän varmasti yrittää punaista kyllä pussiin. Erittäin kaunis lyönti, voimakas kierteinen lyönti ja sinne jää erittäin hyvä paikka värillisille. Hän ilmeisesti yritti tähän mustalle linjaa tuohon pussiin, mutta hieman jäi hiljaiseksi, mutta kuitenkin tässä on arvoltaan pienempi pallo vihreä erittäin hyvässä asemassa. 4. Yksi punainen on enää kentällä jäljellä ja sitä on tässä Juoperi nyt sitten yritettävä. Ja jos mieli jatkaa, on punainen saatava pussiin. Mika Juoperi 4. Ja 4 pistettä tuli tällä lyöntivuorolla. Vuoro on vaihtunut ja yksi punainen kentällä sitä on yritettävä. Ja tuo on lähellä jos mikä. Se oli siellä 1 piste siitä Juoperille ja nyt on yritettävä noita värillisiä palloja niiden pistejärjestyksen osoittamassa järjestyksessä. Ensin 7 pistettä upea lyönti, sen jälkeen pinkki. Katsokaa kuinka hyvin pallo, kivi menee tuota pinkkiä kohti ja erittäin hyvin. Ja sinä yritetään sitten pinkkiä vaan keltaista. Mika Juoperi 8. 8 pistettä. Tilanne Hummelin 42, Juoperi 23. Nyt alamme olla näissä pelin ratkaisuhetkissä. Nyt jos Hummelin onnistuu pussittamaan jonkun pallon näistä, näin hän on erittäin vahva. Ja keltaista pitäisi yrittää. Kyllä. Ja
Ja tässä vaiheessa on niin sanottu osumapakko. Erittäin kaunis lyönti. 2, Sen jälkeen vihreä ja kivi nousee erittäin hyvin. Tässä oli täysin taktiikkalyönti. Lyötiin juuri niin kovaa, että kivi nousee vihreälle pallolle hyvin. 5, Vihreän jälkeen ruskea. Mahtava lyönti tämäkin. Siinä Mika käytti erittäin paljon alapalloa. 9, Ruskean jälkeen sininen. Mika on venynyt hyvin tässä erään loppuvaiheessa. Hän on pussittanut näistä värillisistä palloista 3. Enää toiset 3 jäljellä. 14, Ja nyt sitten olisi jäljellä pinkki ja musta. Ensin pinkki, pistettä siitä 6. Juoperilla nyt pisteitä tässä lyöntisarjassa 14. Se oli todella näyttilyönti. Kaunista työskentelyä. 20, Pistettä 20. Ja valkoinen pallo hivenen ehkä liian lähelle tuota mustaa. Tässä olisi tämän erän ratkaisupaikka. Siinä Mika ilmeisesti ylitti vallin kautta tuonne kauempaan kulmapussiin tuota mustaa, mutta hieman onnekkaasti se ei kuitenkaan jäänyt Hummelinille hyvään paikkaan. Mutta ei. Mitä luulet, että Juuperi yrittää nyt? Tuskin ainakaan pussitusta lähtee yrittämään, vaan yrittää saada mustan ja valkoisen eri päihin tätä pöytää, jolloin Hummelinen on vaikea saada sitä pussia. Näin tapahtuukin. Ja sama taktiikka on Hummelinillakin näköjään. Eri päässä ovat musta ja valkoinen ja sikäli onnakkaasti, että musta jää vielä kiinni tuonne valliin. Siinä saattoi olla jo jonkinlaista ratkaisun yritystä. Ei siinä Mika vain löi yläpalloa niin paljon, että tuo oma jäi kiinni tuonne valliin, mutta muista kuitenkin lipui tänne toiseen kulmapussiin ja Hummelin varmasti lähtee yrittämään tätä pussitusta. Ja onnistuukin siinä loistavasti. Hummelin 7 erä, tilanne Juoperin 2-1. Miten on, Pirjo Pouta? Miten täällä Jyväskylässä lainasopimukset? No, Kansallispankin sopimuksiin voit luottaa. Luottojen korot ovat pysyneet sovitulla tasolla. Myönnämme edelleen opintolainoja sekä asuntosäästöpalkkioluottoja. Ja kauan sitten olemme luopuneet luottovarausprovisiosta, joka esimerkiksi 300 000 markan lainasta saattaa olla jopa 6 000 markkaa. No, mitenkäs sitten on sijoittamisen kanssa? No, sepä olikin ajankohtainen kysymys. Meillä Kansallispankissa räätälöidään yksilöllinen sijoitusehdotus. Sijoituksen voit tehdä 2 viikosta jopa 5 vuoteen. Korkotason laskiessa on Kansallispankin vastuudebenttuurilaina 11,15% kiinteällä korolla ihan mukava sijoitus. Sillä voit varmistaa vakaan tuoton pidemmäksikin aikaa. Tule sinäkin Kansallispankkiin. Jyväs Snooker, biljardisali keskellä kaupunkia, reilut pelitilat ja hyvä ilmastointi.
Saamme pian 2 täysimittaista puulipöytää lisää, jolloin käytössänne on 4 snooker ja 3 täysimittaista puulipöytää. Tule pelaamaan, tule viihtymään. Jyväsnooker, Asemakatu 12. Kuudes erä menossa ja Hummeli johtaa tätä pisteitä 35. Juoperi on lyöntivuorossa ja hän on jo muutaman pallon tuossa pussittanut. 16. 7 lisää, pisteitä on 16 ja punaiselle tulee vielä paikka. Ja hän varmasti lyö sillä tavalla, että pystyy yrittämään mustaa. 17. Pisteitä 17. Ja Juoperi 17. aivan pisteitä 17, näin hänelle pistetteli auki. Ja Hummelin vuoro. Siinä kävi kyllä jokseenkin jo huono tuuri tuossa pallossa. Pallo oli ikään kuin sisällä jo, mutta kimpeli sitten pois tuolta. Ja Juoperi vuoro ja pakko yrittää punaista palloa pussiin ja niin hän kyllä tuossa tekikin. Löi toki kyllä niin viisaasti, että kivi nousee jälleen tuonne toiseen päähän. On siis menossa 6. erä ja erät Juoperille 3-2 ja Hummelin voitettava tämä erä, jotta hän sitten tasoittaisi pelin 3-3. Siinä Hummelinin pussitus, hän oli kyllä aika onnekas, hän ei varmastikaan yrittänyt sitä, vain se oli epäonnistunut turvalyönti, josta sitten punainen vahingossa oli puu tuonne toiseen kulmaan. Mutta nyt on sitten vielä vähän vaikeampi paikka. Se oli erittäin kaunis lyönti. Siinä oli sen verran tilaa, että pallo saatiin pussiin. Ja siitä sininen pussiin mahtavaa työskentelyä, 5 lisää. 12. Pisteitä 12 ja punaista lyödään. 13. 13 ja paikka jää mustalle ja mustasta 7 pistettä lisää. Kaunis lyönti, sopivan luja. 20. Pisteitä 20 tällä hetkellä koossa. Ja sitten onkin punaista palloa lyötävä ja se onkin vaikeampi paikka. Noin hän lyö varmasti Hummelin 20. valkoisen eli kiven tuonne toiseen päähän kenttään ja kuittaa 20. Tilanne Juoperi pistettä. 17, Hummelin 55. Hummelin 55, Juoperi 17. Melko vaikea takajapaikka Juoperilla on. Mitä olet Pessi mieltä, onnistuuko Juoperi takaajossaaan? Se riippuu nyt juuri näistä hetkistä ja Juoperin täytyy pussittaa lähes kaikki pallot tässä, mitä pöydällä tällä hetkellä on. Jos Hummelin jättää hänelle hyvän paikan, josta Juoperi pystyy rakentamaan pitkän lyöntisarjan, niin silloin tämä erä voi vielä mennä tiukaksi. Tästä kun se alkaa, punainen kulmaan, siinä oli se paikka. Ei, lyönti epäonnistuu. Ja vuorovaihto. Se oli kaunis pussitus. Ja Hummelin miettii, mitä palloa sitten seuraavaksi yrittää. Paikka oli siinä sinisellä ja pinkillä. Sininen keskelle ja siitä 5 pistettä.
6. Seuraavaksi on pakko lyödä punaista, ainakin osuma, jos ei pussiin. Erittäin hyvä lyönti, mahtavasti leikattu. 7. Piste lisää ja erittäin hyvä paikka jää pinkki. Pinkki selvästi pussiin, pisteitä 6 lisää, nyt yhteensä 13 pistettä. Todella lähellä oli tuo pussitus ja vielä siinä oli Hummelinilla sen verran pisteitä, että Tilanne 3-3. juoperi luovutti erään. Erät ovat 3-3. Seitsemäsen ratkaiseva erä on alkanut. Hummelin sen aloitti. Ja tuohon juoperi vastaa hyvällä taktisella lyönnillä kivikauvaksi ja mielellään valliin vielä kiinni. Noin osuma punaiseen ja kivi kauvastoiseen päähän. Jos pelaaja ei osu punaiseen palloon, sitten tulee vastustajalle hyvityspisteitä 4 kappaletta. Siinä oli pussituksen makua, erittäin vahva, hyvä, voimakas lyönti. 1. Niin on pisteteli aukaistu tässä ratkaisevassa päätöserässä. Värillistä palloa yrittää juoperi ja mikä se on mustasta, siis eniten pisteitä. Yritetäänkö mustaa? Ei, ilmeisesti sinistä. Siitä taas pistetään 5. Nätti, hyvä lyönti. Ja samalla hajotettiin tuota punaista rykelmää. 6 pistettä kaikkiaan. Vahvasti aloittaa juoperi. 7. Tämä ratkaisu erään. Siinä jää paikka mustalle. Ja 7 pistettä lähtee juoperi hakemaan. Tuon kauniimmin ei mustaa olisi kukaan muukaan tuonne pussiin lyönyt. Punaista väriä yritetään. Vahva on juoperin aloitus. Pisteitä yhteensä 15. Sinistä keskellä ja sininen menee sinne keskelle. Ja kivi tulee tuohon punaista rykelmään ja hajottaa hivenen punaisia kauemmaksi. Seuraavaksi juoperin olisi yritettävä juuri punaista väriä. Löytyykö sitten linja sellaiseen lyöntiin, että hän saa punaisen pussin ja pääsee jatkamaan? Kyllä. Hyvä lyönti punaisten välistä. 2-1. Pistetä koossa 21. Todella hyvä aloitus ja on juoperin vuoro yrittää värillistä valoa. Mitä olet Pessi mieltä tästä juoperin aloituksesta? No, tässä juoperi osoittaa, kuinka hyvät kilpailuhermot hänellä on. Hän on venynyt erittäin hyvään suoritukseen tässä juuri ratkaisevassa erässä. Osoittaa myöskin sen, että miehellä on itseluottamusta. Kyllä. 25 on pisteitä koossa. Ja vastustaja Hummelin ei ole vielä pistettelijä aukaissut. Jos tämä lyöntiruletti jatkuu, niin Hummelin on silloin kyllä hävinnyt tämän ratkaisuerään. Tuo pallo ei mennyt pussiin ja näin sitten lyöntivuoro Juoperi painaa. 25.
haastaa tuon äskeiseen Juoperin palloralliin sitten Hummeliin. Sen tässä ensimmäinen pallo pussiin. Sitten mikä on se pistepallo, mitä yritetään, onko se pinkki kulmaukseen. Pinkistä tulisi pistetä 6. Siinä on vastaus, mutta ei aivan, pisteitä 1. Pallo ei mennyt pussiin, lyöntivuoron vaihto. Ja kyllä nyt olisi sitten Mika Hummelin pistettävä palloa pussiin, mikäli hän haluaa olla kiinni tuossa upeassa pokaalissa ja niissä 2000 markassa, jotka voittaja tästä saa. 1. Ensimmäinen pallo pussiin, pisteitä 1. Pinkkiä me yritetään, ruuataan vielä pitempi varsi paikalleen ja niin on sitten asento on hankala. Tarkka lyönti ja siellä 7. pistetä 7. Tässä olisi Pessi hyvä aikaa puhua noista varusteista. Nämä mailathan ovat pelaajien omia lempimailoja. Missä hintaluokassa mailat pyörivät? No, nämä 8. kummankin Mikan kepit ovat suurin piirtein samanlaisia. Toinen on 3-osainen tällä Hummelinilla ja toisella Juoperilla on 2-osainen ja hinnoiltaan ne ovat 1300 ja 1100 markkaa. Omaan kepin kyllä saa ostettua noin 200 markalla itselle. Hummelin 8. Mistä puusta nämä huippumiesten kepit on tehty? Niitä tehdään muistaakseni vaahterasta eniten ja sitten olikohan toinen sitten tämmönen tärkeä puulaji ruusupuu. Mika Hummelin yrittää. Punaisevat ovat aika paljon tuossa samassa läjässä ja niin hän osuu niihin ja hivenen hajoittaa. Lyö valkoiset varmasti tuonne taakse ja niin sulkee lyöntilinjat vastustajalta. Juoperi lyö myöskin hyvin pallon tunne taakse. Lyönti, pitkällä matka. Upea lyönti, hyvin pallo tuonne pussiin ja niin kova lyönti, että valkoinen myöskin nousee tuonne keskelle. Siinä sitten siellä virhe. Ja näin. Vai tuleeko virhe? Todella lähellä oli tuo jatkopallokin tuolla Tilanne toisessa Hummelin päässä. 10, Juoperi 25. Juoperi 25, Hummelin pistetä 10. Ja melko hyvä paikka Juoperilla aloittaa jälleen pallo. Siinä pelattiin paikkaa sitten mustalle ja 1. yrittääkö Juoperi mustaa? Ei, sininen. Juoperi 1. Siinä olisi ollut Juoperilla melkoisen hyvä paikka olisi ollut ratkaista koko turnausvoitto itselleen. Noin, Hummelin aloittaa
takaajoa, pisteitä 1 lisää. Ja sininen sinne perään, siitä pisteitä 5 lisää, tällä hetkellä pisteitä yhteensä 6. Ja epäonnistuminen tuossa Hummelin 6. pussituksessa pisteitä kuitenkin 6 lisää miehen plakkariin ja pisteitä kyllä Hummeliin tässä vielä tarvitsee tässä erässä, mikäli aikoo ja eli 1. voiton vie. Nätti lyönti, pitkä lyönti ja värillisten pallojen vuoro. 6. Pisteitä 5 lisää tuosta sinisestä pallosta. Sininen pallo takaisin kentälle omaan pisteeseen ja juoperin on pakko lyödä ja yrittää punaista palloa pussiin. 7. Hyvä lyönti, tuomari hyväksyy tuon lyönnin ja värillistä palloa. 12. Se oli nätti lyönti. Löytin sillä tavalla, että kivi jää edulliseen lyöntipaikkaan, kun lyödään punaista palloa. Juoperi 12. 12 pistettä juoperille lisää. Tilanne Hummelin 16, Juoperi 38. Ratkaisun makua juoperilla 38 ja Hummelinilla 16. Harmittava epäonnistuminen. Yksi. Mitä ohjeita sinä tässä tilanteessa antaisit vastapelaajille? Juoperi on melko vahva. No, melko vaikea sanoa. Juoperi on erittäin hyvässä asemassa tässä. Kuitenkin nyt hänellä kävi hieman huono onni tässä. Hän saa vielä yhden tilaisuuden. Hänen on pakko pelata erittäin varmasti nämä eikä jättää Juoperille enää yhtään mahdollisuutta pussittaa. Ai, ratkaisupaikat ovat menossa jälleen epäonnea. Punaista palloa on yritettävä, siihen on osuttava. Vaikea paikka ja siitä epäonnistuminen. Mika Hummelin lyöntivuorossa ja paikka on melkoisen hyvä. Yksi. Mikä on sitten jatkopallo? Vihreä kulmaan. Mutta pallo pomppii harmittavasti tuolla päädyssä. Hummelin 1. 1 piste lisää ja se on ehdottomasti kyllä liian vähän. Juoperille riittää muutama onnistunut pussitus tässä erän loppuvaiheella, mutta eipäs mennyt. Kaksi. Noin onnistuu siinä Hummelin lyönnissään. Seuraavaksi vihreä.
5. Ja näitä värillisiä palloja lyödään niiden pistejärjestyksessä sisälle tuonne pussiin. Nyt on yritettävä ruskeaa palloa, joka on 4 pisteen arvoinen. Hummelin 5. 5 pistettä lisää. Tilanne Hummelin 27, Juoperi 39. 27 ja 39. On tilanne ja Juoperin yritettävä osumaan ruskeaa. Kaunis nokut. Erittäin sellainen pieni siivu. Ohut ja siitä 4 pistettä lisää. Pussitus oli erittäin tärkeä. Nyt tilanne on sellainen, että Juoperille riittää yksi ainoa pallo, mikä tahansa näistä, jotta hän voisi varmistaa itselleen mestaruuden. Pakko osuma siniseen palloon ja valkoista etettiin mustan taakse. Tuleeko siitä snuukkaus? Tulee. Aika hankala paikka on siinä Hummelinin lyödä. Ja osumapakko on siniseen palloon. Se osuu. Ei virheitä. Olipa jäädä sininen pallo todella hankalasti pahasti tuonne mustan taakse. Näin ei aivan käynyt. Valkoinen kuitenkin nousi hyvin tuonne kauaksi. Pitkä matka lyödä siinä. Miten Hummelin onnistuu? Kaunis lyönti, todella kaunis. Kova lyönti. Ja pallo varmasti pussiin. Pisteitä 5 lisää ja nyt yritetään sitten pinkkiä. 32-39 pistettä. Oliko tässä sitten tämän ottelun turnauksen ratkaisupaikka? Tilanne Hummelin 31, Juoperi 43. 43 oli Juoperin pisteet ja 31. On Hummelinilla. Itse kyllä lasken, että 32, mutta uskotaan tuomaria. Pinkkiä on siis lyötävä. Siitä pisteitä tarjolla 6 pistettä. Todella kaunis lyönti. Ja tuo lyönti mahdollisti sen, että Hummelin 6. Hummelin on vielä mestaruudessa kiinni. Hummelin 6. Siinä Juoperi huokasi helpotuksesta, kun pallo ei mennyt pussiin. Hänellä on vielä mahdollisuus napata palkinto ja 2 tonnia rahaa käteen. Edellyttäen, että onnistuu tässä lyönnissä. Vaikea paikka. Mitä Mika tekee? Lyökö siitä suoraan vai mallin kautta? Suoraan ja siellä. Mites Hummelin 7. ottelu 4-3. kuvailipas tätä viimeistä erää? No tässä näin, tämä peli meni justiinsa juuri niin jännittäväksi kuin vaan pystyy menemään. Eli juuri tämän ratkaisupalloksi tuli tämä viimeinen pöydällä oleva pallo. Erittäin hyvin kyllä Hummelin nousi ja pussitti lähes kaikki väripallot tuossa
tärkeät väripalot tuossa lopussa. Voittaja on ratkennut. Voittaja Mika Hummelin. Onnellinen mies palkinto sylissä. Eurovideo kiittää seurasta. Tapaamisiin jälleen kun urheilua tapahtuu.